halleluja, maailmaan, halleluja. Nyt lauloinen soi. Kilometri 100 metriä tuli uitua. Kilometri meni tuntiin 4 minuuttia, ettei tässä mikään mestari uimari olla, mutta suosittelen Tampereen uimahallia hyväksi kuntouttajaksi ja ylläpitäjäksi. Oli sitten hommia tai ei, että pidetään paikat ja elimistö kunnossa. Elämme kriisiaikoja, kuten aina, olemme Ryssän naapurina. Pelkkä NATO-jäsenyys ja satunnainen puolustusmäärärahojen korotus ilman ydinasetta on harhaa. Eli Suomelle tavoitteeksi ydinaseen hommaaminen ja sijoitus esimerkiksi Ahvenanmaalle ohjussiilot. Ollaan yhteyksissä Petsamo, Sallakuusamo, Laadokka, Karjala, Suomenlahden saaret takaisin kansakuntamme yhteyteen. Se on moro. Vapaussoturia gmail.com Tampereen kuntavaaleissa. Seppo Lehto, kulttuurihistoriatsija, sotahistoriatsija palveluksessa. Se on moro. Ja uimaan. Jälleen säännöllisesti suosittelen kaikkia. Se on moro.